Hei, tervetuloa kaikki tänään maanantaina kuulemaan meidän päivystyksellisistä palveluista täällä Etelä-Karjalan hyvinvointialueella. Ennen kuin mennään näihin päivystyksellisiin palveluihin, niin vielä muistuttaisin, että vielä jokaisen meidän somekanavan kautta löytyy linkki, jonka mukaan pääset sitten tai pääset sitä kautta mukaan tuonne meidän palvelustrategian valmisteluun. Eli siellä on useampia kysymyksiä eri aiheista, joihin voit vastata, ja sitten siellä on muiden antamia vastauksia, joita voisit vähän järjestellä sellaiseen järjestykseen, kuin itsestä oikealta tuntuu. Eli somekanavien kautta niin voi meidän palvelustrategia-valmisteluun sitten osallistua. Palvelustrategiassa laitetaan tosiaan järjestykseen sitä, että mitä kaikesta siitä, mitä voimme tehdä, niin tehdään erityisen huolella, mikä on erityisen tärkeää tämän alueen asukkaille. Ja sitten toisaalta voidaan myös valita niitä asioita, jotka ei tällä alueella ole niin merkittäviä. Mutta tämän päivän teema on aika helppo, koska päivystykset palvelut on aina merkittäviä. Minun on hirveän helppo tänään esitellä Jan-Erik sinut meille kaikille, jotka ollaan linjoilla ja katsotaan tätä, koska sä oot nyt tosiaan päivystyksellisien palveluiden palvelupäällikkö. Kyllä. Paljon sulla on niinku porukkaa siinä sitten sun näillä aloilla? No meillä on yhteensä akuutissa vastuuyksikössä noin 340. Joo, se on aika moista rulettia ja mä oon vähän kuullut huhuja, itse asiassa ollaan puhuttukin siitä, että kesä näyttää vähän tiukalta jopa. No joo, kyllä se etenkin tuolla hoitajarintamalla on tiukkaa, mutta yritetään parhaa. Joo, kauan sä oot Jan-Erik ollut meillä esimiestehtävissä? No hyvinvointialueen alusta lähtien luonnollisesti, mutta sitä ennen Exotella niin 2011 vuodesta lähtien. All right, sulla on aika pitkä kokemus. Eli älkää antako tämän Jan-Eriken poikamaisen olemuksen nyt yhtään hämätä. Hän on todella pitkän linjan luottopakki. Jos sä vähän esittelet ensin päivystyksellisiä palveluita ja otetaan sen jälkeen kysymyksiä, joita osallistujilla ehkä on. Ole hyvä, Jan-Erik. No niin, hyvä, kiitos. No niin, käyn keskeisiltä osin meidän päivystyksellisiä palveluja ja ehkä myös sieltä liikkuvien palvelujen osalta ja pyrin sitten vastaamaan kysymyksiin, mitkä ehkä ihmetyttää tai kummastuttaa tässä meidän palveluverkostossa. No, ekanakin akuutista vastuuyksiköstä sen verran, että tätä voidaan jakaa tämmöiseen ihan raakaan tekemiseen siellä kentällä, eli operatiiviseen toimintaan, eli käytännössä meille kuuluu ensihoitopalvelu Etelä-Karjalassa, sitten on yhteispäivystys, meidän päivystysosasto sekä kotisairaala- ja tilannekeskustoiminta. Ja sen lisäksi me tarvitaan siihen toiminnanohjausjärjestelmä, jolla tätä pyöritetään, eli meillä on se sosiaali- ja terveystoimen tilannekeskus, ja sitten meillä on resurssitoimisto, eli henkilöt, jotka määrittää, että meillä on oikeat henkilöt töissä oikeaan aikaan. No, tässä ehkä lyhyesti, tuossa Salli kysyykin, että paljonko meitä on. Meitä on se 340, ja käytännössä meillä on toimipisteet ihan ympäri Etelä-Karjalaa. Ensihoitopalvelusta, jos käydään ihan ensimmäisenä läpi, niin meillä on ensihoidon kenttäjohtaja, meillä on ensihoidon lääkäritoiminta 24/7, meillä on 12 hoitotason ambulanssia ympärivuorokautisesti ja sitten meillä on ensivastetoiminta yhteistyössä pelastuslaitoksen kanssa ja se toimii 24/7. Yhteispäivystyksen osalta niin meillä on perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon yhteispäivystys ja kontakteja meillä on yhteensä vuosittain noin 90 000, eli se on aika paljon. Sen lisäksi sairaalassa toimii meidän päivystysosasto 24/7, se toimii 34-paikkaisena osastona ja nyt etenkin COVID-pandemian aikaan niin toimi kohorttiosastona, eli minne keskitettiin kaikki meidän koronapotilaat. No, kotisairaala on ehkä täällä Etelä-Karjalassa semmoinen uudempi termi muualla päin Suomea, niin
on enemmänkin rakennettu kotisaarella maailmaa. Meillä tämä on ehkä vähän uudempi, mutta kuuluu olennaisesti päivystyksellisiin palveluihin. Ja me voidaan jakaa se tuohon yhden hengen liikkuvan päivystysyksikön toimintaan, ja sitten me voidaan jakaa tähän elektiiviseen, eli tämmöiseen niin kuin suunniteltuun kotisairaalatoimintaan, eli tämmöiseen tehostettuun kotisairaanhoitoon. Liikkuvat päivystysyksiköt toimii meillä Imatralla ja Lappeenrannassa käytännössä viikon jokaisena päivänä aamusta iltaan, aamu 8:sta ilta 8:aan. Yöaikaan meillä ei tällä hetkellä toimintaa ole. Näissä liikkuvissa päivystysyksiköissä on erittäin laaja valmius hoidon tarpeen arviointiin, ja me hyödynnetään hyvin pitkälle vieridiagnostiikkaa. Kotisairaalan tai tehostetun kotisairaanhoidon osalta siellä on erittäin paljon osaamista. Toiminta kohdistuu huomattavasti enemmän tämmöisiin suunnitelmallisempiin kotikäynteihin, mutta samalla tavalla he käyvät myös tekemässä hoidon tarpeen arviokäyntejä. Ja yksi semmoinen erittäin tärkeä osa meidän palvelua on sitten kotisaattohoito. No se, että kuinka nämä palvelut meillä toimii ylipäätäänkin, että voiko jostain tilata tätä toimintaa sinne kotiin, kun tämmöisiin termeihin törmää ja kysellään, että voiko esimerkiksi tilata yhden hengen liikkuvan päivystysyksikön käymään kotiin, niin käytännössä ei voi tilata, vaan se toiminta aktivoituu nimenomaan juuri sieltä meidän oman toiminnanohjausjärjestelmän kautta. Eli esimerkkinä vaikka, jos lähdetään, niin 112-puhelun soittaminen voi aktivoida sen, että kun hätäkeskukseen tehdään hätäilmoitus, niin sieltä päivystäjä tekee lääketieteellisen riskiarvion siinä puhelun aikana ja hälyttää sinne joko ensihoitoyksikön ja muita tarvittavia yksiköitä, mikäli siellä on aidosti hätätilanne tai semmoinen tilanne, että siellä tarvitaan ensihoitoyksikköä, tai hätäkeskuspäivystäjä voi siirtää sen puhelun käsiteltäväksi sosiaali- ja terveystoimen tilannekeskukseen, mikäli arvioi, että se tilanne on sellainen, että se on akuutti, se vaatii päivystyksellistä arviointia, mutta se ei ole esimerkiksi välittömästi henkeä uhkaava, eli on tämmöinen kiireettömämpi ensihoitopalvelun tehtävä, niin se tehtävä voi siirtyä sosiaali- ja terveystoimen tilannekeskukseen käsiteltäväksi, ja he käsittelee ja arvioi, että mikä olisi mahdollisimman oikea apu sinne kohteeseen. Se voi olla, että sinne paikalle hälytetään esimerkiksi yhden hengen liikkuva päivystysyksikkö. Voi olla, että sinne hälytetään meidän tehostetun kotisairaanhoidon yksikkö, mutta kuitenkin arvioidaan, että mikä on lähin tarkoituksenmukaisin apu siinä tilanteessa asiakkaalle kautta potilaan. No kun tulee ylipäätään tämmöinen tarve päivystykselliselle asialle tai herää ajatus, että tulisiko minun hakeutua päivystykseen tämän asian kautta ongelman kanssa, niin aina tulisi soittaa, ellei kysymyksessä ole välittömästi henkeä uhkaava tilanne tai aidosti hätätilanne, jolloin puhelut pitää ohjata tai soittaa 112, niin tulisi soittaa sinne päivystysapuun. Eli 116, 117 numero. Ja tätä kautta tehdään sitten arviointi, että tarvitseeko henkilö päivystyksellistä apua, tarvitseeko nyt välittömästi, voiko se odottaa, voidaanko se asia hoitaa jollain muulla paremmalla tavalla. Ja tässäkin tilanteessa voi tulla niin, että kun päivystysavun puhelinhoitaja käsittelee sitä puhelua, niin voi olla, että hän arvioi esimerkiksi, että tilanne on sellainen, että ei vaadi suoraan meidän päivystykseen tuloa sairaalalle, mutta me lähetetään sinne arviointiin pystyvä yksikkö, eli siirretään taas tehtävän sinne sosiaali- ja terveystoimen tilannekeskukseen, joka hälyttää sinne esimerkiksi yhden hengen liikkuvan päivystysyksikön sinne kohteeseen tekemään sen tila-arvio. Ylipäätäänkin
kun puhutaan näistä 112-puheluista ja sieltä kautta tulevista ensihoitotehtävistä, niin nyt esimerkkinä vain se, että meillä on Etelä-Karjalassa ensihoitotehtäviä noin 23 000 tällä hetkellä vuodessa, ja niistä reilu puolet, hieman yli 50% on semmoisia tehtäviä, että niin kun se asia hoituu kotona jollain muulla tavalla kuin kuljettamalla päivystykseen. Eli tällä hetkellä on mahdollisuuksia monia, ja esimerkkinä vaikka tämän yhden hengen liikkuvan päivystysyksikön päivystykselliset palvelut ja se tilanarviointi siellä kohteessa, niin he pystyvät tekemään tarvittaessa ajanvarauksia lääkärille eteenpäin jo suoraan, ja kaikella tällä toiminnalla ylipäätäänkin pyritään siihen, että asiakas kautta potilas tulisi palveluksi sillä tavalla, että vältetään sitä pompottelua. Tiedän, että aina ei siihen olla pystytty ja tulee harhalaukauksia näissä asioissa, mutta tehtävämäärät on isoja ja voin rehellisesti sanoa, että niin kuin pääasiallisesti tämä toimii kyllä erittäin hyvin ja pystytään palvelemaan asiakkaita mahdollisimman niin kuin pompottelematta ja sillä tavalla, että se asia ihan aidosti eteen. Yksi reitti toki päivystyksellisiin asioihin on sitten tämä oma olo, oirearviointi, jonka voi tehdä itsenäisesti ja sitä kautta aktivoida sitten nämä päivystykselliset palvelut, mikäli se tarve tulee. Ja viimeisin vaihtoehto on toki ovesta sisälle systeemi, eli ole ottamatta mihinkään kontaktia, niin toki päivystykseen meille tuonne sairaalaan voi tulla, mutta rehellisesti sanoen se ei ole toivottavaa. Silloin kun on aito hätä ja kiire, niin kyllä silloin voi aina tulla, mutta muuten me pyritään aina suosittelemaan, että olisi yhteydessä sinne päivystysapupuheluun, jolloin vältytään etenkin niissä kiireettömissä tilanteissa, niin vältytään pitemmiltä odotusajoilta. Meillä on keskimääräinen läpimenoaika semmoinen tuolla päivystyksessä puhutaan tällä hetkellä noin 5 tunnin luokkaa, mutta vaihteluvälit on hyvin laajat. Me toki priorisoidaan niin, että aina kaikki välittömästi henkeä uhkaavat tilanteet ja aidosti kiireelliset tilanteet, niin hoidetaan kyllä ensimmäisenä sekä lapsipotilaat. Lapsipotilaat pyritään välttämään sitä odottamista. Mutta siinä ehkä lyhyesti, nyt ehkä voidaan keskustelun kautta kysymysten kautta sitten tarkentaa näitä asioita. No aivan mahtavaa. Hei, tällä alueella on poikkeuksellisen paljon päivystyksellisiä palveluita. Et jos mä ajattelen, mä olen aikaisemmin ollut töissä Tampereen seudulla sekä tuolla Kanta-Hämeessä, ja tämä valikoima on aika laaja. Joo. Ja onko jotain uusia avauksia tulossa? Onko keksitty jotain? Mikä on se seuraava juttu, jota voidaan myös viedä? Vai alkaako se paletti olla tässä? No joo, ehkä ainakin vähän sitä taustaa siihen, että miksi meillä on näin, niin juontaa useamman vuoden taakse, kun me mietittiin se, että kun esimerkiksi ensihoitoyksiköiden tehtävämäärät lähti valtavan kasvuun ja mietittiin sitä, että onko tämä niin kuin oikea tapa lisätä vain ambulansseja tänne alueelle sitä mukaan, kun resurssit sen vaatii, mutta sitten tehtiin vähän syvällisempää analysointia ja katsottiin, että mitä ne tehtävät aidosti on. Ja havaittiin se, että hyvin harvassa kiireettömässä ensihoitopalvelun tehtävässä on aidosti ensihoitoyksiköstä apua siihen tilanteeseen. Asiakas ei tule hoidetuksi. Ja silloin lähdettiin pilotoimaan, en tarkasti muista vuotta, mutta 2015-2016, niin yhden hengen liikkuvaa päivystysyksikköä. Ja mietittiin, että voitaisiko me niin kuin mahdollistaa se potilaan tutkiminen ja hoitaminen huomattavasti pidemmälle ja antaa se aikaresurssi hoitajalle hoitaa siellä kohteessa ja selvittää ja tehdä tarvittavat ajanvaraukset. Ja näin tämä pilotti toteutettiin. Ja havaittiin, että on huomattavasti ekanakin niin kuin asiakkaille ja potilaille tarkoituksenmukaisempaa sekä myös kustannustehokkaampaa.
Joo, se on kyllä mun mielestä aivan hieno, niin kuin älyttömän hieno kehitysidea, joka täällä on päästy viemään tätä eteenpäin. Ja mun mielestä tätä ideologiaa, että siihen tietoon, jota meillä on, niin pureudutaan ja tehdään analyysiä. Ja sitten nimenomaan niin, että tässäkin on ajatus ollut se asiakaslähtöisyys. Eli ambulanssi, ensihoito ei voi kauhean pitkään olla paikan päällä. Sieltä voi tulla se toinen tehtävä ja heidän pitää olla tietyillä asemapaikoilla. Mutta sitten tämä yksikkö voi viettää sen ajan, mitä tarvii. Mutta hei, täällä on ainakin yksi kysymys, eli anonyymi kysyy täällä, että onko päivystyksen jonot helpottamassa? Ja otetaan nyt sellainen, että sanot tässä niin kuin lyhyellä aikavälillä vaikkapa nyt kesää kohden. Ja sitten mitä sä ajattelet siitä, että minkälaiseen maailmaan me ollaan niin kuin menossa? Ja jos näyttää siltä, että jonot ei ole helpottamassa, niin mitä meidän ehkä pitäisi tehdä? No ehkä lyhyesti tuohon voin sanoa, kumpa voisinkin luvata, että ne loppuu ne jonot näin, mutta näin ei ole käymässä. Ja siihen on toki monia syitä siellä taustalla, että miksi päivystykset Suomessa ylipäätään ruuhkautuvat, miksi ne ruuhkautuu myös meillä. Ja tässä meillä on varmasti petrattavaa ja parannettavaa moneltakin osin mietittävää, että onko meillä jatkohoitopaikkoja riittävästi, onko meillä ikäihmisille niin kuin paikkoja, missä heidän on hyvä olla ja tarkoituksenmukaista olla muualla kuin ehkä sairaalan päässä ja päivystyksessä. Mutta niin kuin se, että mihin suuntaan ehkä ollaan menossa, niin meidän tulee miettiä, jos puhutaan Etelä-Karjalasta, niin miten me rakennetaan meidän palveluverkkoa sillä tavalla, että me pystyttäisiin semmoisiin niin kuin ei niin akuutteihin päivystyksellisiin asioihin niin vastaamaan myös meidän muualla päin maakuntaa, eikä pelkästään keskitetysti yhdessä paikkaa tuossa keskussairaalassa. Että keskittämisessä on hyvät puolensa, mutta niin kuin siinäkin tulee jossain vaiheessa perälauta vastaan, että kun se volyymi ja jonot alkaa kasvamaan, niin... Joo. Ja siinähän on itse asiassa useita tutkimuksia, että silloin jos jonot alkaa päivystyksessä venymään ihan hirvittävän pitkiksi, niin se alkaa olla potilasturvallisuuskysymyskin. Eli silloin on vaikea henkilökunnan havaita, että kaikista potilaista, jotka on läsnä, kuka voi siellä huonosti. Sehän on tietysti ilmiselvää, kun tullaan ambulanssilla sisään, niin silloin tavallaan tarkkailun alla ollaan tarkkailun alla ja silmän alla vähän vielä jopa enemmän, mutta sitten kaikista muista, niin se voi joskus olla haastavaa, jos on hirveän ruuhkainen päivystys. Kyllä. Itse asiassa kuvasit aika hyvin sitä tuossa sun vastauksessa, että päivystys ja päivystykselliset palvelut on koko meidän niin kuin toiminnan onnistumisen mittari. Että jos me ei onnistuta missä tahansa muualla meidän palvelussa, on se sitten hoivayksiköissä tai tosiaan siellä paikan päällä vaikka kunnassa niitä kiirevastaanottoja tarjoamaan, niin se näkyy päivystyksessä. Eli me ollaan ehkä semmoinen niin kuin palveluhäiriöiden mittari tässä, ja se on aika haastavaa, koska sitten tavallaan haukut tulee aika usein päivystykselle, ja oikeasti kyse on siitä, että se palvelujärjestelmä meinaa mennä niin kuin rikki jostain muusta kohtaa. Se on juuri näin, ja se näkyy sitten ruuhkautumisena ehkä tuolla, ja se näkyy totta kai sitten pitkinä jonotusaikona, ja se varmasti hermostuttaa ihmisiä kyllä, ja joo. Palautetta tulee kyllä siitä, mutta on myös sanottavaa, että tulee myös kyllä hyvääkin palautetta, että siellä on huippuporukka töissä ja he tekee kyllä parhaansa, mitä sillä resurssilla pystyy. Ja mun on pakko sanoa, että mä oon saanut useimmilta kansalaisilta niin sähköpostia tai soittoja tässä tämän hyvinvointialueen aikanakin siitä, että siellä todella on tosi hyvä palvelu ja siihen ammattilaisten taitoon kyllä luotetaan. Mutta on täällä muutenkin kysymyksiä. Tuolla tulee vähän tuommoinen kysymys, jota ollaan ehkä vähän jo ohiteltukin tässä tai juteltukin vähän siitä, miten päivystys toimii kesällä. Päivystys toimii meillä ihan samalla tavalla kesällä. Olkoonkin niin, että me tiedetään, että niin kun, potilasmäärät kasvaa jonkun verran ja kesä on ehkä semmoista tiettyä sesonkiaikaa. Silloin on myös ensihoitopalvelu aika aktiivinen, tehtävämäärät kasvaa, tehtävien luonne ehkä hivenen muuttuu, alkaa tulla tämmöisiä sesonkiluonteisia, alkaa tulla vammautumisia kesämökeillä ja jotain tämmöisiä, mitkä kasvattaa sitä määrää, ja kesäasukkaat ylipäätäänkin, niin sitä kautta tulee tehtäviä. Joo.
No, meillähän on yleensä niin, että sit kun tulee liukkaat kelit, niin varoitellaan, että nyt sit varovasti siellä, ettei tule murtumia. Ja sitten kesällä meillä toisaalta sitten tällä alueella, jos ei oteta näitä kesämökkiläisiä huomioon, niin nähdään sitten se, että vanhusten sydämet ja toimintakyky kovassa helteessä pikkasen rupeaa reistaamaan. Et jos nyt pitäisi alkaa valmistautua, kun meillä on vihdoin aurinko, niin kesähelteisiin, niin mitäs ohjeita sä antaisit, että millä voi välttää sitä päätymistä päivystykseen? No joo, tämä on semmoinen ollut viime vuosien teema, että helteet todellakin näkyy meillä tuolla. Ja hyvissä ajoin tietysti varautuminen sillä tavalla, että mietitään sitä, että onko mahdollisuuksia, että löytyy viilennysjärjestelmiä ja ollaan sitten sisätiloissa, viileissä tiloissa. Mitä enemmän on monisairautta kautta ikää, niin se alkaa näkymään valitettavasti sitten se pitkä lämpö siellä. Ja toki nesteen nauttiminen, ei pelkän veden, mutta semmoista, että siellä on elektrolyyttejä suolaa mukana, jotta se kunto pysyy. Mutta semmoinen, sanoisinko, terve maalaisjärki, niin sillä pärjää kyllä pitkällä. Se on kyllä totta. Hei, kysymyksiä tänne satelee oikein tosi paljonkin. Ja täällä anonyymi kysyy, nyt tämä liittyy ensihoidon palveluihin, että olen joutunut syrjäseudulla ambulanssia odottamaan hätätilanteessa ihan kohtuuttoman pitkään. Onko olemassa jotkin vasteajat, joiden puitteissa avun tulisi olla paikalla, niin avaatko sä vähän meidän palvelutason päätöstä, joka on tähän vastaus juuri? Joo, kyllä. Eli nyt semmoinen lyhyt tiivistetty vastaus tähän aihealueeseen, niin todellakin kun sinne 112 menee, niin siellä hätäkeskuspäivystäjä tekee lääketieteellisen riskinarvion, jonka perusteella hän jakaa sen tehtävän 4 erilaiseen riskiluokkaan. A-luokkaan, B, C tai D-luokkaan, ja A-luokka on semmoinen, mikä on välittömästi henkeä uhkaava tehtävä. Ja tämmöisissä tehtävissä, jos hätäkeskuspäivystäjä arvioi, että on niin sanotusti korkean riskin tehtävä, niin hän hälyttää yleensä ensihoitoyksikön lisäksi lähimmän tarkoituksenmukaisimman yksikön, joka tavoittaa sen kohteen ensimmäisenä. Tämä korostuu harva-alueella, missä on pitkät matkat, ja yleensä tämä on sen paikkakunnan, palokunnan ensivasteyksikkö. Se, että on olemassa tavoittamisviiveet kaupunkialueella ja sitten harva-alueella, milloin tulisi tavoittaa. Siellä on erilaiset minuuttiajat laitettu niin kuin lähtien 8 minuutista aina sinne 1,5 tuntiin ja 2 tuntiin kiireettömissä ensihoitotehtävissä. Joten tähän kysymykseen on hankala sanoa tietysti, miten hätäkeskuspäivystäjä on luokitellut sen tehtävän, mutta ymmärrän ja tiedän, että odottavan aika on pitkä, mutta hankala tähän antaa suoraan vastausta. Siinähän on usein varmasti niin, että jos alkaa siellä odottelu tuntumaan vaikealta, niin voi koittaa soittaa uudestaankin. Mutta siellä on aikamoinen palapeli, eli meidän siellä päivystyskeskuksessa, missä tätä ensihoitoa nyt sitten järjestellään, niin jokaisen auton sijainti on tiedossa ja sieltä katsotaan se ensimmäinen paikalle pääsevä. Mutta tällä alueella se kyllä korostuu, kun meillä on tosiaan siellä aika teitten päässä. Meillähän taitaa sellaista niin kutsuttua ydintaajamaa, joka on tätä lyhyen vasteen seutua, niin olla ainoastaan niin kuin 2 alueella tässä Lappeenrannassa ja sitten tuossa Imatran keskustassa. Ja kaikki muu on meillä sellaista, joka on luokiteltu, että se vasteaika on vähän pidempi. Kyllä. Mutta tämä on todella haastava tilanne, että siinä kyllä todella voi olla niin, että haja-asutusseudulla se odottavan aika on hirveän pitkä. Mutta eikö myös niin, että sitten jos selkeästi jäädään näistä vasteajoista ja tulee ihan merkittävä myöhästyminen, niin te käytte ne läpi sitten tavallaan ne keissit. Eli tällaiset, kyllä, me kutsutaan yleensä outliereiksi, eli sellaiset, jotka hyvin poikkeaa niin kuin tavoitteista, kyllä, niin ne käydään myös yksityiskohtaisesti läpi. Kyllä, ja joka vuosi tätä arvioidaan, tätä toteumaa ihan niin kuin alueittain, että mitä se on vaikka Etelä-Karjalassa kärkikuntien alueella tai mitä se on Luumäellä, Savitaipaleella, mitä se on meillä tässä ydinkeskustassa Lappeenrannassa tai Imatralla, ja sen johdosta sitten yritetään parantaa sitä tilannetta, ja niin kuin, me ollaan sitä arvioitu monta kertaa, että miten esimerkiksi Etelä-Karjalassa ambulanssit on sijoiteltu, ja
kaiken rehellisyyden nimissä ainut paikka ehkä, missä sen voisi niin kuin, tai pitäisi tehdä vielä järkevämmin, niin on Imatran ydintaajama. Eli siellä yksiköt on sijoitettuna samalle asemalle ihan käytännön syistä tällä hetkellä, ja siellä hajauttaminen parantaisi hieman sitä. Mm. Tämä on niin kuin meillä tiedossa, ja tätä yritetään koko ajan työstää, että me päästään parantamaan. Mutta totuus on se, että niin kuin kaupunkikeskuksia lukuun ottamatta, niin alueelta kunnasta löytyy se yksi ambulanssi pääsääntöisesti, ja jos esimerkiksi Parikkalan ambulanssi on siirtämässä potilasta tänne Lappeenrantaan, niin yksikkö on useamman tunnin pois siltä omalta toiminta-alueeltaan, mutta tätä tilannetta paikataan siten, että meidän ensihoidon kenttäjohtaja arvioi sen riskin, että mikä se alue sillä, tai sillä tyhjöalueella on se riski, ja tarvittaessa siirtää sitten muita vapaana olevia ensihoitoyksikköjä lähemmäs sitä aluetta. Niin kuin kuvasit hyvin, niin tämä on aikamoista palapelin rakentamista, että siellä meidän ensihoidon kenttäjohtaja sekä meidän sosiaali- ja terveystoimen tilannekeskuspäivystäjä niin tekee tosi rajua yhteistyötä siinä, että se saadaan toimimaan. Niin sen verran mä haluan vielä avata tätä, kun tämä on varmaan semmoinen, mikä mietityttää, kun meillä on niin paljon haja-asutusseutua, että tähän kuitenkin kohtelee kaikkia Suomen haja-asutusseutuja samalla lailla. Eli ne riskiruudukot, kuinka nopeasti pitäisi tavoittaa nämä palvelutason päätöksen perusteet, niin nehän perustuu asukastiheyteen. Eli ihan kaikkialla samalla asukastiheydellä on ne samat tavoiteajat, ja sillä lailla ei voi ajatella, että eteläkarjalaiset saa huonompaa palvelua kuin muualla, vaan meillä on ehkä vähän keskimääräistä enemmän haja-asutusseutua täällä. Kyllä. Samat ongelmat on, jos mennään vaikka Kainuuseen tai tuonne, niin siellä on pitkät välimatkat. Saati Lappi. Saati sinne. Niin. Mutta hei, itse asiassa tässä on hyvä kysymys. Seuraava anonyymi kysyy sitten, että tähän me vähän niin kuin lopeteltiinkin tämä vastaus, että nyt ei puhuta enää ensihoidossa, puhutaan päivystyksestä. Toimiiko päivystys meillä paremmin tai huonommin kuin muualla? Rehellinen vastaus. Ja ennen kuin itse vastaan, niin mä voin sanoa, että mä oon nähnyt molempia. Eli meillä pitkälti toimii mun mielestä ihan rehellisesti paremmin, ihan monella tavalla. Ja se, missä me voitaisiin vielä ehkä aavistuksen kirittää, on nimenomaan meidän läpimenoajat. Ja sehän tällä hetkellä sakkautuu sen takia, että meillä on aika paljon potilaita siellä päivystyksessä sisällä odottamassa vuodeosastopaikkoja tai terveyskeskus hyvinvointiaseman paikkaa. Ja sen takia tavallaan vähän meinaa meidän flow sakkautua. Mutta minun on pakko sanoa rehellisesti, että osaamisen ja kyvykkyyden osalta niin ollaan varmasti oikein hyvässä tilanteessa, ja toi aika on semmoinen, jos me voitaisiin vielä päästä tavallaan sinne Suomen kärkitasolle. Mutta mitä sä ajattelet? No joo, kyllä toki omissa verkostoissa tämmöistä valtakunnallista keskustelua käydään näistäkin asioista. Se, vaikka meillä ajoittain päivystys ruuhkautuu, mutta meillä ei ruuhkaudu samalla tavalla kuin ehkä pääkaupunkiseudulla tai Tampereella tai muissa isoissa kaupungeissa, ja se johtuu ehkä meidän ratkaisuista siinä, että me ei kaikkia eteenpäin siirtyviä potilaita jätetä pitkäksi aikaa odottamaan päivystykseen sitä siirtymistä, vaan he siirtyy sitten osastoille. Se pikkusen se ongelma siirtyy sitten osastoille, se ruuhkautuminen sitä kautta, mutta se helpottaa kuitenkin sitä päivystystä, ja se antaa hengittämismahdollisuuden päivystykselle, että siellä käy se flow. Joo. Kyllä mä ajattelen, että meillä on siinä mielessä hyvä tilanne silloin, kun ihan nimenomaan sitä päivystyksellistä sairaanhoitoa tarvii, niin täällä on hyvä tilanne. No sitten tulee hei toinen. Itse asiassa pakko tästä sähköpotkulaudasta sanoa niin, että tuossa just viime viikonloppuna pojalta kysyin, kun hänellä on sähköpotkulauta, että pitäisikö hänen tuoda se tänne Lappeenrantaan, mutta kuunnellaan toi sun vastaus ensin, että vaikuttaako sähköpotkulaudat päivystyksessä niin kuin Helsingissä? Vaikuttaa. Se on varma juttu, kun kausi alkaa ja potkulaudat ilmestyy, niin tasaisena virtana valitettavasti niin ihmisiä tulee eri asteisilla vammoilla, että toki paljon semmoisia lievempiä, mitkä onnistuu niin kuin puhdistuksella ja paikkauksella ja ehkä haavaompelulla, mutta myös sitten vakavampia vammoja. Joo. Onko meillä sama ilmiö, mikä on muuallakin näkynyt, että nämä yleensä liittyy sellaiseen seurustelutilanteeseen, päihtyneenä lähdetään kotiin sillä sähköpotkulaudalla ja sitten tulee se päävamma, kun ei pystytä suojautumaan, eli ihan sama ilmiö täällä.
No niin, eli sitten kypärät käyttöön, kun tulee se kesäinen terassikeli. Sitten tuolla pitääkö olla huolissaan kysyy, että liikkuvasta yksiköstä näyttää olevan paljon hyviä kokemuksia. Onko mahdollista lisätä siihen resursseja esim. Uusilla yksiköillä tai vaihtoehtoisesti saada se toimimaan 24/7? Hyvä kysymys. Pitäisikö tuota toimintaa laajentaa? Tämä liittyy ehkä siihen, mihin huomasin, että jätin vastaamatta, kun sitä kysyit, että onko uusia innovaatioita tai näin, niin ei ehkä voi sanoa, että uusia innovaatioita niinkään, mutta tällä hetkellä arvioidaan kriittisesti, että tulisiko tuon yhden hengen liikkuvan päivystysyksikön olla ympäri vuorokauden. Ja se näyttää siltä, että sille tarvetta olisi, ja se olisi tarkoituksenmukaista sitä kautta ja sitä kautta palvella asiakkaita paremmin ja sitten välttää ehkä päivystysten ruuhkautumista, että voidaan toimittaa se hoito sinne kotiin. Mutta siitä uusista innovaatioista ehkä, niin yksi mikä meillä on ihan aidosti haasteena tällä hetkellä, niin on kohtuullisen suuret määrät mielenterveystehtäviä. Ja tiedän, että niin ensihoitajat kuin sairaanhoitajat, ketkä meillä on töissä, niin saavat peruskoulutuksensa kautta myös koulutusta kohdata psykiatrisia potilaita ja erilaisia mielenterveyshäiriöisiä ja asiakkaita. Mutta nämä tehtävämäärät näyttäytyy tällä hetkellä meillä aika isona tuolla tehtäväkentässä. Ja meidän tulee miettiä, että kuinka me pystytään niin kuin paremmin palvelemaan ja kuinka me saataisiin esimerkiksi tiivistettyä psykiatrian kanssa yhteistyötä, jotta saataisiin vielä osaavampaa apua sinne kohteeseen kuin ehkä mitä meillä on tällä hetkellä tarjota. Eli skenaariossa voisi olla jopa sellainen ajatus, että tiettyinä ajanhetkinä meillä olisi tämmöiset liikkuvat mielenterveys, niin kuin akuuttipalvelut. Kyllä. Mites tästä mulle tulee mieleen vielä sellainen, että ensinnäkin, että onko noin liikkuviin yksiköihin ollut helpommin vai vaikeammin rekrytoitavissa porukkaa? Onko se sellaisia, mikä kiinnostaa? Ja sitten toinen, mikä mulla tulee heti mieleen, on se, että kuin turvallista se on, kun sä joudut menemään ihmisten koteihin ja kesämökeille ja sitten jos on vielä esimerkiksi nimenomaan joko päihteet tai mielenterveys akuutti ongelma päällä, niin siinä varmaan tulee myös vaaratilanteita, mutta miten tämä työ, niin miten siinä voi hanskata, että pää kestää? Joo, eli käytännössä ekanakin vastaus siihen, että jos sinne avataan tuota paikka, niin hakijoita on paljon. Eli se kiinnostaa tällä hetkellä, mutta työ- ja tehtäväkenttä niissä yksiköissä on hyvin vaativa ja niin kuin kuvasitkin, niin siihen työhön ja tehtävään liittyy tietynlaiset riskit, mitkä ollaan pyritty minimoimaan. Meillä noudatetaan semmoista turvallista kotikäyntiohjeistusta. Toki henkilöstö on saanut koulutusta tämmöisiin äkillisiin tilanteisiin ja niissä toimimiseen. Mutta meillä on esimerkkinä nyt vaikka liikkuvan päivystysyksikön osalta, niin pyritään aina saamaan yhteys sinne kohteeseen. Eli arvioidaan se, eli poissuljetaan tiettyjä asioita, että onko päihteiden vaikutuksen alaisena, onko siellä lemmikkieläimiä, kaikkea tämmöistä, niin kuin, että onko se semmoinen turvallinen ympäristö, mihin voin yksinään mennä. Ja sen lisäksi, että jos me arvioidaan, että kyllä sinne voi yksin mennä sinne kohteeseen, niin meillä on ensihoidon kenttäjohtaja, tilannekeskuspäivystäjä koko ajan seuraa sitä tilannetta, että missä se yksikkö menee, missä työntekijä menee ja sitten on olemassa sovitut tietyt protokollat sitten tämmöisiin yllättäviin tilanteisiin. Joo, eikä se ole pelkästään varmaan niin kuin ne päihtyneet tai mielenterveysasiakkaat, vaan siellä voi olla tosiaan se huonokuntoinen vanhus, joka on mennyt sekavaksi ja niillä on välillä kyllä aivan uskomattomat voimat siinä kohtaa, kun se sekavuustila tulee. Että nämä ei ole ihan yksinkertaisia. Katsotaan Kyllikin kysymys, että tämäkin on hieno. Miten ensihoito pääsee vaikkapa kerrostalossa asuvan yksineläjän luokse, jos vaikka alaovi on kiinni ja huoneiston ovi on kiinni ja ensiapua tarvitseva on saanut soitettua 112 numeroa, mutta ei pääse itse liikkumaan ja avaamaan ovia? Tämä varmaan ei olisi kauhean poikkeuksellinen tilanne. Mitä tässä tehdään? Tämä on hyvin yleinen tilanne sillä tavalla. Eli tässä vaiheessa, jos me tiedetään, että me ei tulla pääsemään, että se on jo selvää siinä vaiheessa,
niin joko sinne huoltoyhtiön yhteys, jos saadaan pikaisesti sinne ovenaukaisuapua, tai sitten jos ei saada ja on aidosti hätätilanne arvioitu, niin pelastuslaitos sitten mukaan, ja pelastuslaitos raivaa meille kyllä tien sinne perille. Eli he pystyvät murtautumaan käytännössä ovien läpi. Kyllä. Joo, toi tuntuu, toi on just tämmöinen, niin kun telkkaria kattoo, niin tämä on just sen tyyppinen tilanne, että sitten alkaa olla jo kovat piipussa niin sanotusti. Ja tuohon ehkä voisin nyt käyttää hivenen aikaa, jos meillä on aikaa, tuo on semmoinen asia, mikä tiedän, että on Etelä-Karjalassa puhututtanut, taloyhtiöiden hallituksen puheenjohtajat on ollut yhteydessä ja kysynyt, että voiko jättää yleisavaimen teille ambulanssiin tai putkilukon avaimen tai näin, mutta se vastaus on tällä hetkellä ei, koska tämä ongelma tulee siinä, että meidän Etelä-Karjalan ambulansseja käytetään kuntarajat unohtaen, eli me käytetään ambulansseja sen mukaan, missä niitä aidosti tarvitaan, ja he liikkuu ympäri Etelä-Karjalaa. Näin ollen, jos me otettaisiin esimerkiksi Imatralta jonkun kerrostalon yleisavain, putkilukon avain, niin meidän pitäisi sijoittaa se joka ainoaseen Etelä-Karjalan ambulanssiin. Ja sitten ne avainmäärät olisi aika hurjia. Ja sitten tullaan myös siihen, että mitkä on vastuut ja velvoitteet, että mitä tehdään sitten, jos avainnippu häviää tai jotain sattuu. Näinhän ei pitäisi käydä, mutta kaikki tämmöiset asiat pitää käydä niin kuin avoimesti läpi. Ja tässä ollaan tehty viranomaisten kanssa yhteistyötä pelastustoimen kanssa ja poliisin kanssa, että löydetäänkö me joku ratkaisu siihen, että me löydettäisiin joku sähkölukkotyyppinen ratkaisu, joka olisi niin kuin kaikille viranomaisille sama. Joo. Tämä on ongelma. Tämä on varmaan, mä ainakin itse heti hahmotan, että sehän olisi semmoinen, että sitä pystyisi kantamaan sellaista avainnippua ja alkaa siinä sitten etsimään, että mikä on oikea avain, niin kuulostaa jo aika hurjalta. Tuosta viranomaisyhteistyöstä mä voisin kysyä kanssa, kun odotellaan, jos sieltä vielä joku kysymys vaikka tuleekin, niin mites tekeekö ensihoito, päivystys, minkälaista yhteistyötä vaikka poliisiviranomaisten kanssa? Että onko tämmöistä hyvinvointialueen oman toiminnan ylittävää yhteistyötä? Pelastushan kuuluu nyt meihin, niin ollaan vähän samaa joukkuetta, mutta miten se poliisi ja yhteistyö heidän kanssaan? No, poliisin kanssa ensihoitoväki lähes päivittäin on kyllä yhteistehtävillä, mutta sen lisäksi meillä on erilaista koulutuksellista yhteistyötä ja niin kuin semmoista yhteistoimintaa. Toivoisin, että sitä olisi enemmän, mutta ymmärrän, että kaikilla meillä viranomaisilla on resurssit rajalliset ja kaikkien koulutusten järjestäminen, vaikka se niin mukavaa ja tarkoituksenmukaista olisikin, niin se ei vaan aina ole mahdollista. Mutta on sitä, aktiivisessa vuorovaikutuksessa ollaan ja rajavartiosto on kanssa yksi niin kuin luonnollisesti täällä itärajalla niin hyvin aktiivinen toimija ja tehdään paljon yhteistyötä ja ihan esimerkkinä vaikka tämmöinen niin kuin palvelunvaihtoideologia, eli me annetaan rajamiehille koulutusta niin kuin ensiaputilanteisiin ja ensiapukoulutusta ylipäätään, ja vastaavasti me käytetään sitten heidän ajoharjoittelurataansa tuolla Immolassa ambulansseille, eli tehdään tämmöistä niin kuin järkevää yhteistyötä. Joo, tuo kuulostaa oikein hyvältä. Vielä yksi kysymys, kun odotellaan, että jos sieltä joku linjoilta haluaa jotain kysyä, niin nyt tänäänhän meillä piti olla toi Korvenoja Pekka mukana tässä päivystyksen ja akuuttitoimintojen ylilääkäri, mutta hän on ollut päivystymässä itse viime yönä ja hän on ansaitulla levolla. Pekka on meidän erittäin ahkera päivystäjä. Mun on pakko kysyä, mä en yhtään varoittanut sua etukäteen, mutta koska sä oot viimeksi tehnyt itse tämmöistä niin kutsuttua kliinistä työtä, ollut rivissä tekemässä? Sanoisinko, että niin kuin ihan oikeasti niin 2008. Kaipaatko koskaan sitä? Sanotaanko näin, että alkuun ensimmäiset vuodet oli todella vaikeita. Ne oli todella vaikeita, mutta nyt sen kynnyksen yli on ehkä menty. Eli nyt on ehkä jo niin päin, että on huomattavasti mukavampaa olla täällä tukitoiminnoissa ja pyrkii mahdollistamaan se
operatiivisen toiminnan tekeminen niille, ketkä siinä on tällä hetkellä ajan tasalla. Mulla on vähän samat fiilikset, että vaikka silloin tällä vielä ajattelee, että potilastyökin olisi mukavaa, niin se on just näin, että et voi jossain tehtävässä auttaa niitä, joilla on se paras osaaminen. Ja Pekasta on pakko sanoa, että hän on kyllä vielä ihan niin kuin ajan tasalla, että hän on pitänyt näitä päivystystaitoja hyvin yllä. Mutta Pekka tosiaan lähetti kovasti terveisiä myös sinne kuulijoille. Ja nyt mä en tällä hetkellä näe enempää tässä kohtaa kysymyksiä. Ja voidaan hiljalleen alkaa tätä tämän päivästä infoa lopettamaan. Meillä on sitten toukokuussa seuraava info, ja tuossa nyt seuraavan viikon kahden aikana jo ilmoitetaan, että mistä aiheesta, ja se tulee olemaan kanssa sitten maanantaina. Kuukauden toisena maanantaina 16.30. Tänään oltiin vähän poikkeuksellisessa ajassa tuon pääsiäisen takia. Mutta onko sulla sellaista, että jos sulla olisi ihan toiveiden tynnyri, missä nyt on jo meillä vähän lisää henkilökuntaa ja yksi ylimääräinen tai ympärivuorokautinen yksikkökin nyt laitettu sinne, niin onko sulla vielä jotain sellaista toiveiden tynnyriä, mitä sä toivoisit ehkä meidän väestöltä, että mitä voisi nyt tässä kohtaa ajatella, jos ajatellaan päivystystoimintoja, niin mikä on semmoinen toiveiden tynnyri vielä lisäys? No joo, varmaan ehkä nimenomaan se, että pyrittäisiin siihen, että jos mietitään päivystyksellisiä palveluja ja niiden käyttöä, niin pyrittäisiin siihen, että mieluummin otettaisiin etukäteen yhteyttä sinne päivystysapuun tai sitten tehtäisiin sitä oma-olo-oirearviota ja näin vältyttäisiin sen päivystyksen ruuhkautumiselta ja ehkä siltä turhautumiselta, jos joutuu odottamaan, koska niin kun, hoitoon pääsy kestää saman ajan aivan varmasti, ja se ei nopeuta niin kun yhtään sitä hoitoon pääsemistä, jos niin kun ilmoittautumatta kävelee sisään, pois lukien tilanteet, jossa on aidosti kiireellinen. Eli toivoisin niin kun malttia etenkin nyt kesää kohti, ja nimenomaan sitä, että etukäteen se yhteys sinne päivystysapuun, niin se olisi loistava juttu. Just näin. Kuulostaa oikein hyvältä, ja silti jokainen tietää senkin, että sitten jos ei tiedä, miten pitää toimia ja muita keinoja ei ole, niin siellä on aina ammattilaiset myös vastassa, mutta omaa oloakin helpottaa se, että sen etukäteis yhteydenoton ottaa, niin sitten on selvät sävelet siitä, että mihin pitää mennä. Ja kyllä mä sinne toiveiden tynnyriin otin vielä senkin, että niitä kiirevastaanottoja me tarvitaan tuonne maakunnan meidän jokaiseen kuntaan niin, että ihan kaikista asioista ei tarvitse lähteä tänne, missä on kaikki laitteet ja tässä päivystykselliset kaikki ydinosaamiset, vaan sitä pitää myös laajentaa tuonne kuntiin, ja se on varmaan myös kuntalaisten toive. Mutta pidemmittä puheitta siellä itse asiassa, no yksi kysymys, otetaan tämä vielä ja sitten sen jälkeen lopetellaan. Täällä vielä anonyymi kysyy, että kun päivystykseen soittaa, joutuu odottamaan hirvittävän kauan, joskus yli tunnin, miksi? Joo, eli nyttenhän kun tänne päivystysapuun soittaa, eli meidän päivystykseen ei varsinaisesti voi soittaa, vaan kaikki nämä puhelut ohjautuu sinne Kaiku 24 asiakaspalvelukeskukseen, jossa nämä puhelut käsitellään. Siellä on tämä 116117 puhelinpalvelu, ja se on ajoittain ruuhkautunut. Tiedän sen, että puheluita tulee valtavat määrät, ja vastaajia on rajallinen määrä, ja siellä joutuu odottamaan, ja toki siellä on takaisinsoittopalvelua ja näin päin pois, mutta tiedän tunti on, myös siellä. Ja tunti on aika pitkä, kyllä itsekin ymmärrän. Eikö niin, että se 116117 numero, niin siellä kaikunkin sisällä kuitenkin nousee sinne jonon ihan kärjille, kyllä, että se ei jää sinne hännille. Tämä on varmasti kyllä tosiaan aika isosta ruuhkasta jo kuva, jos siellä ruuhkatilanteesta kyse, jos tunninkin joutuu odottamaan. Kyllä, juuri näin. Mutta hyvä huomio, koska tosiaan kun annettiin ohjeeksi, että ensin pitää soittaa, niin joskus tunti on liian pitkä aika odottaa. Ja silloin kun on se oikea ihan kiireellinen hengenhätä kyseessä, niin silloin se 112 on oikea numero. Mutta ei mitään, seuraavalla teemanumerolla jatketaan toukokuussa. Nyt mä kiitän Jan-Erik sua tosi paljon. Mulla on hyvin semmoinen luottavainen olo, että tuo päivystykselliset palvelut sun ja Pekan johdolla, niin ne on menossa ihan oikeaan suuntaan.
Te olette olleet suunnannäyttäjiä aikaisemminkin ja nyt me jäädään odottelemaan tuolta toiveiden tynnyristä sitten pulpahtelevia lopputuloksia. Myöskin kaikille meidän sinne katsojille niin toivotan oikein mukavaa keväistä tätä loppuviikkoa ja tosiaan sitten toukokuussa palataan seuraavalla aiheella. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille. Moi moi. Moro moro.